No niin, ja oikein hyvää iltaa. Ja tervetuloa taas kontenttikatsaukseen ja seuraavan päivän kontenttikatsaukseen, koska tosiaan olin maustetyttöjen keikalla. Ja ai että maustetytöt, ne on niin 5/5. Ei, niin kuin, ei ole enempää 5/5 kuin siis maustetytöt. Ja olin siellä ihan eturivissä. Menin siinä 2 tuntia etujassa, että pääsin eturiviin. Ja oli kyllä niin saakelin hyvä keikka kuin joku voi olla. Mutta tosiaan se meinasi sitä, että en ehtinyt tekemään kontenttikatsausta tuohon oikeaan aikaan, joten mennään katsomaan nyt. Ja mulla ei oikeastaan ole mitään hajua, mitä Foot Birthday pelaa siellä on. Et mä kuulin jostain, että olisi aika huonot pelaajat valittu tähän näin, mutta en tiedä siitä. Ja sitten tiedän, että Bernardo Silva on tullut ainakin, koska mun kaveri sai sen paketista. Mutta mulla on myöskin paketteja täällä, joita lähdetään avaamaan niitä ensin. Ja katsotaan, että jos siellä jotain tulisi. Ensimmäisenä 1/2, 84 plus player pick, ja sieltä tulee 89, ja kyllä maistuu, 89 maistuu aina. Ja paketteja meillä on tuolla 6 kappaletta, siellä on yksi Foot Birthday Guarantee, 2 kappaletta, 82 plus 20, ja 80 plus 5, ja 83 plus double player pack ja muutama. Ja avataan Foot Birthday Team 1 pelaaja viimeisenä, joten katsotaan, että mitä sieltä sitten tulee, mutta 80 plus 5 paketti ei näytä meille antavan yhtään mitään kummosta. Sieltä tulee Ben Yedder, mikä on ihan mukava. Kaikki Fodderi kelpaa tosiaan, koska ei ole ihan älyttömästi. Veikkaan kyllä, että näistä 82 plus 20 paketeista tulee näistä Fodderi ihan okosti. En nostoja en usko, että niistä tulee, koska yleensä tuommoisista paketeista just nimenomaan niitä hyviä nostoja ei tuu, mutta no Fodderi asentaa. Ja hei, täältä tuli info 83, Reece James. Reece James, jännä pelaaja, ollut tainnut olla melkein koko kauden loukkaantuneena. Mutta ei tullut toisestakaan 83 plus tupla paketista yhtään mitään. Ja hei, jos te olette sanoneet, että Foot Birthday pelaa, niin laittakaa ihmeessä kommentteja, että mikä sieltä on tullut. Sitten olisi 2 näitä isompia, 82x20 pelaajaa. Kyllä täältä nyt luulisi, että joku tuli. Sieltä tulee ensimmäinen Foot Birthday pelaaja, Sveitsi, Jibril Serve. Tästä oli se uskomaton joulu SPC silloin viime pelissä muistaakseni. Mutta tässä kohtaa mä väittäisin kyllä, että tämä lappu ei ehkä ihan niin kuin monen oo. Ja vielä tähän weak foot kyllä löytyy, ja ihan ok statsit nyt sinänsä. Mutta ehkä vähän semmoiset ei kovin niin kuin trendikkäät statsit, tai semmoiset kovin niin kuin houkuttelevat statsit kuitenkaan loppujen lopuksi. Mutta no, ensimmäinen Foot Birthday pelaaja, ihan kiva, ihan kiva. Ja täällä ei tainnut mitään muuta olla. Joo, ei. Kyllä semmoinen Foot Birthday-ikoni kelpaisi. Semmoista olisi ihan kivoja. Mutta nyt toinen 82-20. Sieltä tulee pelkästään infogmi. En tiedä tuleeko Foot Birthday näiden alla, mutta tässä on Palacios 87 ja tämäkin kelpaa kyllä oikein hyvin. Ja alla ei ole mitään 84-osia oikeastaan pelkästään. Ja sitten muutamia duplikaatioita, joka olisi fiksumpaa kyllä heittoihinkin SPC:hen, mutta ain't nobody got time for that. Ja viimeisenä Foot Birthday Team 1 Player Pack. Ja musta tuntuu, että tästä ei pysty saamaan niitä Foot Birthday-ikoneita, vaikka ne käytännössä on niinku tiimi ykkösessä. Mutta mennään katsomaan. Älä anna meille serveä. Ihan sama mikä muu kuin serve. Lafont. Tää on ihan jees. Siis mä en valita tästä, koska tää menee mun jengiin käytännössä. Linkkaa hyvin mun jengiin. Mutta se ongelma, mikä mulla on tällä hetkellä on se, että mulla ei käytännössä ole tarvetta tolle, koska mulla on tää Ederson jo, mikä on ihan uskomaton veska kyllä. Siis pelasin yhden pelin ihan vaan, että sain ton Play to Style plus objektiivien tehty, mistä sai ton Foot Birthday Guaranteen, niin pelasin yhden pelin tällä. Ja on kyllä siis ihan uskomaton, ja näistä statsit on kyllä ihan älyttömät. Ja täällä hauskin on se, että täällä pystyy tosiaan linkoa tota palloa niin tyyliin vastustajan kenttäpuolesta tai niin vastustajan boksiin asti. Ja Ederson on tosiaan se maailmanennätys on siitä, että kuinka pitkälle sitä palloa oikein potkaisee käsistä. Mutta tosiaan Foot Birthday Party, ja tältä näköjään saa jotain Foot Birthday pelaajia, ja Laina Maldinin, ja sitten Nurmi, tämmöisen Out of Position Maldinin, ja aika lailla tämmöiset tavalliset pelaajat täällä saatavissa, näköjään Lingard ja Alessandrini. Lingard ihan mielenkiintoinen pelaaja. Ei ole kyllä Nottinghamissa oikein lähtenyt 0+0 edelleen. Mutta ihan mukavaa siis. En valita yhtään ollenkaan siitä, että tämmöisiä tulee. Nämä on ihan mukavia omasta mielestä.
Daily Loginit näköjään on tullut, ja täällä on näköjään Foot Objective pelaan Hoselu, Iki Team of the Year nominee pelaaja, ja viiden tähän skillit, niin tähän Weak Foot High Medium. 6.4 pitkä, eli kauhea jässikka on ainakin. 99 jumping, 99 heading, eli tää voi olla aika beast jossain kulmissa. Shootingikin ihan jees. Ja totta, tällä kun heittää joku hunteri, niin jotain 95 pacea ja 95 shootingia, ja sitten toi tosiaan toi 99 jumping, 99 heading ja pituuttakin löytyy semmoinen 190 jotain senttiä. Joten voi olla ihan mukavakin. Ja totta, ei tällä objektiivissa ole mitään muuta. Ja totta, voitais mennä ihan tuolta footbinista saman tien. Eiku itse asiassa meidän squad building challenge, mä menisin unohtu ihan kokonaan, että squad building challenge täällä olemassa. Täällä on näköjään Pedri, 91 Pedri, ja totta, 88 pace, 92 dribbling, 79 shooting, 88 defending, 88 passing, 84 physical. On aika maukkaan näköiset statsit kieltämättä, ja totta, 4 tähän skillit ja 5 tähän weak foot siihen päälle, ja hi. Ja tää kyllä niin kun, oikeasti näyttää aika biistiltä. Tää huutais sitä chemstylea, mikä se on, oliko se... En muista kuollaksenikaan ulkoa, mikä chemstyle se oikein oli, mikä antaa shootingia ja defendingia, niin tästä olisi kyllä aika uskomaton box-to-box keskikenttä sillä. Viiden tähän weak foot on kyllä aivan massiivinen keskikenttä pelaajalle, varsinkin tämmöiselle box-to-box keskikentälle. Pedri voi olla oikeasti aika laadukas. Dribbling, todella hyvä. Pace, todella hyvä. Shooting, ihan ok. Passing, aivan top quality. Ja fysikaalista stamina 99, eli jaksaa polkea siis ihan niin kuin jatkoillakin vielä edelleen. Ja totta, ihan mukava näköisiä. Kolme squadia vaatii, 82, 86 ja 88. Eli kohtalaisen hintavahan tää on, mutta mä kyllä väittäisin, että ihan ok value silti. Että kyllä tämmöisellä hintaa tuolla marketissakin olisi, jos tämmöinen lappu tulisi. Joten totta, jos menee jengiin, niin en näe mitään syytä, että miksi tätä ei tekisi, koska vaikuttaa aika täydelliseltä keskikenttäpelaajalta. Ja onko se mennyt jotain muuta ihmeellistä täällä? Foot 15, mistä saa Foot Birthday Swap Tokenin ja 2 Rare Gold Players paketin. Foot Birthday Daily Login Upgrade, mistä saa jonkun lainan ja 81 plus 2 Rare Gold Players paketin. Ja totta, no siinä näyttää olevan aika SPC-kontenttia. Siis mun mielestä kyllä ihan niin kuin positive vibes tähän mennessä ainakin tästä promosta, mutta mennään katsomaan vielä footbiniin, että mitä uusia pelaajia oikein on tullut. Otetaan teidät mukaan tästä näin ja uudet pelaajat tosta. Ja tota, katsotaan kaikki. Itse asiassa otetaan täältä päästä, koska yleensä mennään, niin kuin, mennään huonommasta pökempaan. Mutta tota, näitä ikoneita mä en aio katsoa, koska ikoneet on yleensä, no nämä kaikki tietää kyllä minkälaisia nämä oikein on, mutta käytännössä siis melkein kaikki näistä olisi ihan mukavia saada, joten joo. Täällä on Gregor, jonka... Olikohan tämä muuten... Tämä muuten taisi olla siinä objektivessa. Mutta ei kyllä näytä kovin kummoiselta lopulta. 3 weak foot ja pelaa tuolla MLS:ssä. Sitten meillä oli Jesse Lingard, jolla tälläkin on kyllä hyvin heikon näköiset statsit. 4 tähän skillit, 5 tähän weak foot, ihan kiva. Ja tota, kuka nyt Jessestä ei tykkäisi, mutta kyllä Jesse vaatisi kyllä vähän enemmän statsia, että tästä hyvä tulisi. Mutta ihmettelen kyllä, että mikä tuolla Nottinghamissa on ollut, ettei Jesse oikein saanut peliä kulkemaan, koska West Hamissähän se oli todella mahtava silloin, kun se oli lainalla Manchester Unitedista sieltä, mutta nyt ei ole sitä syystä vaan lähde oikein kulkemaan siellä. Sitten otetaan taas Serve, mikä me saatiin, ja 15 tonnia tämä maksaa, joten tota, musta tuntuu, että tämä ei mikään kovin kummonen loppu ole. Tämä ei niinku mikään huono ole, mutta ei mikään hyväkään. Ankurilla 91 pace, 89 defendi, 91 physical, 5 tähän weak foot, niin ihan jees. Aloitteleviin jengeihin, tää voi olla ihan täydellinen haku tolla hinnalla, mutta muuten, nää. Sitten on Jegai, ja tässäkin 13k hintaa, ja hyvin avokagen näköinen toppari. Ei niinku mikään huono, mutta nimenomaan ei mikään hyväkään. Ja tälläkin saa ihan niinku ok statsit, mutta mä veikkaan, että kaikilla on kyllä tässä kohtaa paremmat topparit kuin tää. Sitten Chukwueze, tämmönen oman elämänsä polkukone. Tästä tää 84 out of position lappu oli jo. Ja olisi kyllä ehkä jonkun muun pelaajan voinut valita kieltämättä, että polkukoneita on kyllä vaikka kuinka paljon. Niin jos antaa, niin antaisi mieluummin jollekin semmoiselle, joka ei ole tämmöistä mitään lappua tässä aikaisemmin pelissä saanut. Mutta 5 tähän weak foot, 4 tähän skillit. 5 tähän weak foot on kyllä niin maukas tämmöisellekin pelaajalle. Mutta tämän statsit ei kyllä mitkä maailman kummosimmat ole. Että käytännössä sanoisin, että ehkä supergrupiksi ainoastaan käyttökelpoinen, koska kompos 80 täällä on, niin tämäkin tekee tästä ihan älyttömän heikon.
joten ei jatkoon. Sitten Alessandrini, joka tämäkin taisi olla objektiva, jos en ihan väärin muista. Ja viidentähän skeletinä tähän Weak Foot, High Low. Alessandrini on aikaisemmissa peleissä ollut todella himobiisti, ja viime pelissä siitä oli, tästä oli, ei ollut itse asiassa viime pelissä, vaan sitä edellisessä pelissä, eikö hetkonen, tämähän on tämä peli, ekookki, 22, eletään vuonna 23. Eli 22, viime pelissä oli tämä Alessandrini, ja tätä jengi käytti kyllä niin kauan. Sama oli täällä, Alessandrini tämä flashback, tätäkin jengi käytti ihan älyttömästi. Ja tietenkin joka vuosi on ollut aikaisemmin näistä, niin Alessandrini on kyllä yksi semmoinen pelaaja, mistä tulee aina näitä älyttömän kovia lappuja. Mutta tämä lappu ei vaan niinku hittaa yhtään samalla lailla kuin ne, valitettavasti. Sitten tuli tämä Hoselu, mikä mun mielestä oikeasti voisi olla todella biisti. Siis tulee niinku semmoinen Weghorst 2.0 mieleen. 192 senttiä pitkä, high medium, mikä on sekin paljon paremmin kuin high high. Ja tälle kun nakkaa just ton Hunterin, niin 96 pace, 95 shooting, ja sitten tosiaan tää 99 jumping ja 99 heading. Ainoa mikä täällä on vähän heikkoa on toi stamina 80, eli ei välttämättä jaksa koko peli siellä polkee. Ja tietenkin vähän kankea pallon kanssa, mutta muuten mun mielestä tää voisi olla ihan mielenkiintoinen kokeilla ainakin, että kuinka hyvä tää on. Sitten meillä on Emerson täällä, millä alkaa olla aika maukkaannäköiset statsit. Tämähän on aika paljon lokaa saanut niskaan täällä oikeassa elämässä, mutta jos jonkun maalin se ainakin jossain kohtaa teki, ja sen jälkeen en ole nähnyt niin paljon ollut tämän saavan lokaa niskaan, joten en tiedä, onko pakantunut otteitaan. Mutta Composure 75, ei ihan optimaalinen, mutta toisaalta mun mielestä mulla on se Wanderson edelleen mun jengissä, millä on kuin 70 Composure, niin laitopakilla se mun mielestä ei ehkä ihan niin paljon haittaa kuitenkaan, että siellä vähän väliin tulee jotain semmoisia hasagrippasseja, mutta ei muuten mitään älyttömän niin kuin pahaa siinä ole. Mutta oikein maukkaat all-around statsit, ankkuilla 94 pace, 92 defendi, 93 physical, tai sitten jos haluaa enemmän syöttövoimaa, niin nakkaa tällä vaikka ton enginen. Niin silloin taas on hyvän pacein, paljon paremmin dribbling, paljon paremmin passing siihen päälle. Tällä kun tuo long passing tällä edelleen niin heikko, että ehkä mä tällä menisin ihan vaan tuolla ankkurilla, koska tuo 79 long passing ei ole yhtään sen parempi kuin tuo 75 long passing, mikä sitä tavallisesti on. Sitten meillä oli Lafont, minkä mä sainkin tuosta paketista. Ihan mielenkiintoisen näköinen tupla 5 tähteä, siis klassikko tupla 5 ja 196 senttiä pitkä. Eli mä kyllä uskon, että tää on aika hyvä maalivahti. Ja mä veikkaan, että tää menee jossain kohtaa jengiin, niin jos mä haluan vaihella jengiin, koska mulla on tosi paljon pelaajia, kun mä vaihtelen niin koko ajan jengissä. Ja ranskalaiset kelpaa kyllä aina noihin meikäläisen jengeihin. Sitten on Joao Felix, josta on valmiiksi jo 89 lappu. Ja minkä ihmeen takia, okei, mä tajun, tää on vaihtanut Chelseain, ja täällä on niinku annettu tähtiä todennäköisesti lisää, mutta niinku, miksi antaa tämmöiselle pelaajalle on ollut jo, ja tää on sama kokonaisuus edelleen kuin 89, ja saanut yhden enemmän shootingia, yhden enemmän dribbling, yhden enemmän fysikalia, ja tosiaan noin tupla 5 tähteä, ja se tupla 5 tähteä tekee tästä ihan uskomattoman biistin, mutta mä silti on sitä mieltä, että nämä, joilla on ollut jo aikaisemmin näitä spessulappuja, niin niiden ei pitäisi saada uudestaan, ellei se on niinku huomattavasti isompi upgrade, ja tämäkin on niinku pelkästään sama kokonaisuus. Joten olisi ehkä jonkun muunkin voinut valittaa. Ja tällä mä sanoisin, että Havok voisi olla aika kova valinta. Tai ehkä kyllä Hunterilla menisin tässä kohtaa. Joo, 98 pace, 91 shooting nousee tälle. Ja siis on tällä kyllä hyvät statsit, ja toi tupla 5 tähteä tekee tästä ihan siis semmoisen oman elämänsä Johan Cruyffin, ja tosi tupla 5 tähteä hyökkäillä, se on niin massiivinen juttu, että ne statsit, nämä statsien ei tarvitse olla edes kovin hyvät, että se tuntuu aivan uskomattoman kovalta, ja se hinta selittää sen ihan kokonaan. Sitten meillä on tämä Petri, 366K, josta tästäkin lapusta löytyy jo 89-lappu ja 90-lappu. Olisiko jonkun muunkin pelaaja voinut valita tähän? Kyllä, mun mielestä olisi voinut valita. Mutta no, 89-90 ja 91 laput nyt tästä näin, niin en kyllä ehkä itse en kyllä ehkä yleensä just nimenomaan, mä just tuossa äskeisessäkin lopussa sanoin, että en ehkä ihan lämpene tälle, että annetaan näille samoille pelaajille näitä lappuja monta kappaletta, vaikka näitä melkein samanlaisia. Tietenkin tälläkin, vaikka mä toi Weak Foot, on saanut sen upgradein, ja tälle oli, oliko se Gladiator, tai Gladiator, kun näyttäisi ihan mielenkiintoiselta tällä, 88 pace, 92 dribbling, 87 shooting, 85 defending, 88 passing, 84 physical, mutta ehkä mä nyt kuitenkin menisin, ehkä nyt kuitenkin, ehkä,
Helvetti ankkuri näyttää ihan mukavalta, voisi olla ihan kiva, mutta ehkä menisin kuitenkin enkinellä. Ja tosiaan toi explosive juoksutyyli, niin se sai pientä buffia tuossa, eli sitä pakannettiin vähän. Eli nyt tässä uudessa päivityksessä niin explosive pelaajat kiihtyy vähän nopeampaa, joten se voi tehdä tästä vielä pakemman. Ja aivan ultimaattinen box-to-box keskikenttä ja playmaking keskikenttä, joten aivan loistava lappu, suosittelen kyllä tekemään. Sitten Marquinhos, ja okei, nyt mä alan näkemään tän, että miksi jengi valitti tästä näin tästä squadista, koska täällä on taas 90 kokonaisuuslappu, ja pelkästään tuosta yhtä kahta upgradea sanot tää, ja pelkästään tuo weak foot siis joo, mutta edelleen samat pelaajat, ja taas niinku minimaalinen upgrade statseihin, joten en tiedä miksi näitä pelaajia just piti valita, mutta Marquinhos, aina loistava toppari, ei ehkä, en mä tiedä, siis mä nyt haluan sanoa, että tää on huono, mutta joihinkin muihin toppereihin verrattuna, niin tämä ei ehkä ihan niin hyvä ole, koska siis musta tuntuu yleensä, että tämä on aika heiveröinen, vaikka tälläkin niin kuin tosi hyvä, siinä tai 83 strength, ihan jees, mutta jotenkin tämä tuntuu vaan niin kuin in-gameissa siltä, että tämä ei olisi mikään älyttömän fyysinen, niin että tämä siirretään sivuun aika helposti, tai että tällä ei ole paljon voimaa niin kuin kamppailla, mutta Ankkurin kun nakkaa vaikka niin 86 pace, defend 90 fysikalle ja kuitenkin pystyy tuon pallon kanssa ihan hyvin kikkailemaan ja myöskin syöttelemään ihan okosti. Tämä on todella hyvin 90 short passing, 90 long passing, mutta joo, kuitenkin. Sitten Thomas, okei. Joo, täällä on Thomas Müller 90 kokonaisuus ja on saanut 91 kokonaisuuslapun. Siis näistä kaikista lapuista on joku muu versio. Ja tässä on nyt ollut monta lappua putkeen, mistä on ollut jo yhtä, melkein käytännössä yhtä hyvä lappu saatavilla. Mutta Thomas Müller 84 pace, 88 dribbling, 89 shooting, 87 passing. Ei edelleenkään ole mitkään älyttömän hyvät statsit, kun kuitenkin Müller on kyseessä. Mä aina olen ihmetellyt, että miksi tämän passing on niin huono, koska tämä teki sen Bundesliigan syöttöennätyksen tosiaan tuossa viime vai toissa kaudella, ja silti tämä passing on niin kuin näin heikko tässäkin lapussa, joten en tajua kyllä ollenkaan. Ja tämän statsit on kyllä muutenkin vähän, tämä agility dribbling todellisesti tosi heikko, shot power aika heikko, pace ei ole mikään maailman ihmeellisin, mutta kyllä tämä niin kuin ihan, niin tosiaan hinta sanoo kaiken, että mä en tiedä miksi tää on näin uskomattoman aliarvostettu pelaaja, ihan käsittämätöntä, mutta ehkä joku hunttikin voisi olla tälle kaikista paras, nostaisi ihan mukavasti noita statseja, mutta siis Müller disrespect on ihan uskomaton. Sitten on Bernardo Silva ja ai että tää, se, come on, siis top 5, tämän Pokémon top 5 pelaajat on kaikki näitä, mitkä on saanut aikaisemmin lappuja, ja kaikilla on se plus yksi upgrade pelkästään. Niin kuin, miksi? Mitkä nämä pelaajavalinnat on? Ja siis Bernardo Silva, tämä näyttää aivan uskomattoman kovalta lapulta, siis pace, aivan loistava. Sprint speedistä ei niin paljon väliä, koska toi on niin räjähtävä toi se juoksu, että todellakin niin kun ei ole väliä niin paljon tuolla sprint speedillä. Shooting, ihan jees. Passing, aivan loistava. Dribbling, aivan jumalaisen kova. Ja täällä on vielä niinku defendingikin silleen, että on mikään niinku hyvä defending, mutta standing taas 80, niin se auttaa kyllä niinku viemään palloa poiskin jopa. Ja stamina 99, tämä on niin uskomaton pelaaja kuin olleen voi. Viiden tähän weak foot, siis tämä olisi niin täydellinen cam kuin olleen voi. Niin kuin tämän täydellisempää camia ei ole. En kyllä siis keksi mitään muuta. Okei, ehkä high high ei ole ehkä ihan niin täydellinen. High medium olisi ehkä omasta mielestä täydellinen camille. Mutta Hunter on tällainen 93 pace, 97 dribbling, 90 shooting, 90 passing. Aivan uskomaton. Ja kyllä mä niin toivoisin, että tämän saisin, mutta ei taida meikäläiseltä tulla. Mutta Foot Birthday, tää on ihan mukavasti, siis mulla on edelleen ihan hyvät fiilikset tästä Foot Birthday Pokemonista, että tästä saattaa tulla todella hyvä. Mutta nämä pelaajavalinnat oli kyllä ikävä kyllä todella heikkoja omasta mielestä. Ihan vaan sen takia, että siis jokaisella melkein näistä lapuista oli aikaisemmat laput jo melkein niin kuin sama kokonaisuus, niin olisi voinut jotain muitakin pelaajia valita, mutta Annetaan aikaa vielä, katsotaan mitä SPCtä tulee ja mitä kaikkea muuta tulee ja mitä muuta EA keksii, koska siis mulla on iso luotto tähän Pokémoniin, että tämä tulee olemaan todella hyvä. Joten
toivotaan, että tämä jatkuu hyvänä. Ja totta, tosiaan, jos te olette saaneet paketeista jotain noita pelaajia, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin. Ja totta, eikä mulla muuta. Kiitos katsomisesta ja meillä kyllä taas uutta kontenttia. Ja totta, joo, nyt ei pitäisi tulla mitään myöhästyneitä kontenttikatsauksia tälle, joten joo. Kiitos katsomisesta ja hei hei.